Saanko mä vetää nää vastaan? Ei, älä, ne on vastaan Rasmuksen Akille. Uutistoimittajan piti päästä tuonne toimitukseen, niin mun piti päästä se tänne backerille, sit ottaa vähän pattiin. Mäkin halusin rikkoa vai jotain. No, sä voit katsoa... Voinko mä heittää tämän pihalle? Älä heitä, Aki heittää sen. Sä voit katsoa sit netistä videoa, et miten oikein rockistara rikkoo backeri. Mennään backi alas. Vähän vielä repsuttaa yksityiskohdat. TV. Backstage VIP. Kyllähän backerillä settilistat pitää olla. Jep, näin. Issiä. Terve! Juuso Pekkinen, YLEX aamu. No niin, moi, tervetuloa tänne hissiin. Aha, täällä on oikein pistetty vastaanotto. Joo, tää on niinku backstage. Okei, okay, tää on hyvä. Muistaakseni se oli viimeksi vähän mageempi, mutta... Ai hienompi. Joo, oli se vähän. Okei. Okay. Se on tää tiukat ajat. Okei, okay, joo. Akei dikkaa mun backkärista. Hei. Ah, stop. Joo, mä kelasin semmoista, että kun te ootte menossa noitten joidenkin tyyppien kanssa kiertueelle, niin kun ne on varmaan aika kovia hajottaa sillä backkäriä, niin mä haluaisin nähdä, että kuinka kova sä oot, Aki, hajottaa backkäriä. Mä oon rakentanut tähän tämmöset, että täällä on telkkari ja okay. Sit on Alice Cooperin tommonen backstage-taulu. Tiesit sä, että Alice Cooperin haluaa aina tommosen omakuvan backkärille, kun se on... Vincent. Muistuttamaan itsestään, että se on ollut kova jätkä, kun se nykyään enää vaan golfaa. Niin. Ja sitten täällä on tämmönen pöytä. Et sä voit niinku alkaa hajottaa tästä, niinku Rasmus yleensä hajottaa kamaa. Okei, okay, niin odotetaan tänne wrestling-aloitus tähän näin. Okei. Okay. Post lähtee. Okei. Okay. Sitten kun yritetään saada tohon vähän tommoista tuntumaan. Joo. Hei! It's yeah! Posta noin. Joo. Joo, aurinko, varaa aurinkolaseja. Se on tärkeä toi. Okei. Turvaa. Okei, toi on tommonen. Joo. Alise saa olla täsmäilmän tämä kulmakarva. Joo. Alise, siis tämmöset perus häpäisyä vaan? Ei, tää on häpäisy. Tää komea. Okei. Okay. Alise saa olla siinä. Telkkari. Niin se on aika klassikko. Mä ajattelin pitää tipattoman rundin, nyt kun ollaan täällä Venäjällä. Niin? Mä en tiedä tälle mitään. Mitä? Mä oon kattoo sitä. Häh? Joo. Salkkareen viimeinen jakso. Puhuttu viimeinen jakso. Okei. Okay. Ehkä siinä haudataan taas joku elävältä. Aivan. Kyllä. Siinä on aika kovat meiningit. Mutta hei, toi näytti tosi hyvältä. Kyllä mä uskon, että varmaan siellä Venäjällä pärjäätte. Kiitos. Kiitos luottamuksesta. Nyt kun sä muuten Aki tässä hissimatkan aikana oot kattonut mulla sun aurinkolasit ton salkkareiden vika jakso, niin voiks mä hajottaa ton teokkari? Voi. Nyt se on katottu. Okei. Okay. Miten se hoidetaan? No. Ei se mene. No ei, se on näköjään helppo, jos se vaan... Villuksi, vahva teko. Niin se on totta. Heitetään se vaan tosta ikkunasta. Mikä tehi? Sinne vaan. Noniin. Älä! Backstage mennäs lähtee. Okei, pääsit bändiin. Okei, siistii. Tervetuloa YLEX aamu haastatteluun. Kiitos.